Tässä on Suomen suosituin lataushybridi. Näin ainakin sanotaan. Onko tämä edelleen totta, Tomi? On. Tämä on edelleen totta. Jaha, mihin perustat tämän vastauksesi? Viime vuoden rekisteröintitilastoihin. Auta mua näkemään, mitä uutta tässä on verrattuna edelliseen malliin. Ulkonäköuudistuksia tässä on. Takavalot vaihdettiin vähän tummemmaksi. Pantiin kaikki vanteet uusiksi ja sitten etumaskia vähän muutettiin niin, että se näyttää freshimältä. No sit kurkistetaan sisälle, mitä kaikkea uutta täältä löytyy. Uudistettu 11-tuumainen näyttö, uudistettu keskikonsoli, langaton latausteline, sitten tulee uudistetut verhoilut ja sitten vielä uudistettu ohjauspyörä. Äänentoistojärjestelmän designi meni myös uusiksi. Tässähän tämä hinta näkyy, mutta mitkä asiat vaikuttaa auton hintaan? Volvohan voi toki kustomoida ja niin moni asiakas tietysti tekeekin ja varustelee autonsa oman näköiseksi ja omanlaiseksi ja sillä on toki pieni hintavaikutus aina. Joo, kyllä mä vakuutuin. En enää ihmettele ollenkaan, että tämä on Suomen suosituin lataushybridi.